keskustelimme ja todellakin tästä hankkeen pitkästä kestosta puhuttiin. Tämä on vaatinut päättäjiltä myöskin sitkeyttä ja tahtoa, että tämä on saatu tähän pisteeseen, missä nyt ollaan. Uraisilla, niin kuin monessa muussa kunnassa, liikuntatoimia toteuttavat pääsääntöisesti urheiluseurat. Niinpä onkin hyvin luontevaa, että täällä valmistelutyössä huomioitiin myös niiden esille nostamat tarpeet. Ja niin, sit kun nauha on leikattu, ei mennä sopimaan nyt kuvaan. Sen jälkeen lähtee sen. Entäs huomannut? Niin, kuva. Ei oo muullakin niitä kameroita. Varttuneille. Hieno homma, että saatiin väkeä tuon. Etenijöitä, liikkujia, hieno homma ja toivottavasti tämä kenttä nyt, kentän käyttö jatkuu samaa hommaa. Nyt on vielä muistutettava siitä, että tänä iltana kello